Hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa. Olette sydämellisesti tervetulleita tähän meidän päivätilaisuuteen. Ja tänä aamuna tunsi jo, että syksy on tullut. Nyt paistaa aurinko ihanasti, mutta meillä ei ollut mittarissa, olisikohan ollut 7 aikaa aamusta, niin vain 12 astetta. Että tuntui kyllä, kun tänne lähti, että mitähän panisi päälle, ettei rupea palelemaan. Mutta joka tapauksessa oikein mukava, että olette päässeet tänne tänä päivänä. Mutta ennen kuin mennään eteenpäin, niin pyydetään siunausta tälle tilaisuudelle. Rakas taivaallinen Isä, kiitos tästä päivästä. Kiitos Herra siitä, että meillä on tämä mahdollisuus kokoontua yhteen sinun sanasi ääneen. Herra, me pyydetään, että sä sanasi kautta meitä tänäkin päivänä ravitset. Ja Isä, anna meille kuulevat korvat ja ymmärtäväinen sydän. Herra, niin, että me voitaisiin tuosta sanasta ottaa meille ojennusta, nuhdetta, lohdutusta. Herra, kaikkea sitä, mitä me tarvitaan. Sinun sanasi on niin monipuolinen ja sä näet meidän sydämen. Isä, sä näet meidän rukousaiheemmekin, muutkin, mitä me annetaan sydämellä. Herra, kiitos siitä, että sä vastaat meidän rukouksemme. Me saamme luottaa sinun, että sä olet meidän kanssa joka päivä, aina maailman loppuun saakka sanasi mukaan. Kiitos Jeesus, että siunaa tänne, me saamme meidän. Herra, siunaa muus. Sieltä hengellisestä laulukirjasta. Tänään lauletaan tästä hengellisestä laulukirjasta ja sitten me Perkun kanssa lauletaan vähän vanhempia lauluja. Jeesuksen mä kanssain tahdon. Numero. 333. Oh.
Mutta
tämä herättää määrättyjä ajatuksia meissä. Meissä niin kuin, aika pahenee. Ja Jeesus sanoi, joka välissä kun Jeesus puhui ja sanoi, että valvokaa, valvokaa, valvokaa. No, olisiko se meidän se lausuntaikka sitten? No minä nyt puhun tähän mikkiin sitten taas, niin mä oon löytänyt tämmösiä vanhoja, monelle tuttuja lauluja. Tämmönen laulu tuosta Sävelten Sanomista, kun Vierahalla maalla. Varmaan moni tuntee tämän. Seuraava laulu, mistä Perttu sanoi, että lauletaan yhdessä, niin tämä on semmoinen laulu, joka on meille ja teille ihan uusi. Ette ole koskaan kuulleet tätä. Tämä on semmoinen laulu, jonka meidän eräs ystävä tuolta Vilppulasta
tämmöinen kuin Kati Mustonen. Hän on tehnyt tähän sanat ja sävelen. Ja me kuultiin tämä laulu silloin, kun me oltiin tuolla Koskella, eli Kullaan Koskella, semmoisessa myllykokouksessa. Niin hän lauloi siellä tämän laulun ja me ajateltiin, että lauletaanpas tämä. Tämä on aika kaunis laulu. Sanat on ihan tosi hienot. Aivan säröillä olin, mutta kaukaa ehjältä näytin. Viimeinen kolaus ja mureeni ruukkuni täysin. Vieläkö särmiä minussa näet, kuinka hienoksi pölyksi saa kätesi astian murentaa. Voitko ottaa minut hellin käsisi, Herra, hengen säde, kun kastele muovautuu saveni jälleen. Sinun kättesi hipiään minun saveni piirtyä saa. Sinun kättesi hipiän saveni piirtyä saa. Ehkä koskaan en ehdi tulla valmiiksi asti. Ehkä valuu virheitä jäi saven tuntuvasti. Vieläkö särmiä minussa näet, kuinka hienoksi pölyksi saa kätesi astian murentaa. Luotan elämäni hellin käsisi, Herra, kallin hemman maksoit ihmistomustain kerran. Naulat kättesi hipiään, arvet synteini vuoksi näen. Naulat kättesi hipiään, vuoksi synteini näen. Naulat kättesi hipiään, vuoksi synteini näen. Vielä reenauksen alla, mutta hyvä laulu. Hyvä laulu, kyllä. Mm. Mutta sitten lauletaan yhteislaulu ja sen aikana kerätään sitten vapaaehtoinen kolehti. Ja laulun numero on 346. Sen virta siunattu perraton risti.
sitten saadaan ammentaa sanan lähteestä, jonka Vesa meille avaa tuolta Raamatusta. Ja siunausta, Vesa. Siunattua sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa. Kiitoksia Raija, Perttu ja Soille näistä kauniista lauluista ja kiitokset Pertulle alkusanoista. Harvemmin olen kuullut Pertun julkisesti puhuvan, mutta hyvinhän se sujui, että jatka vaan. Olen ilmoittanut tämänpäiväisen saarnani aiheeksi Jumalan koko sota-asu, eli tämä on nyt sitten tästä aiheesta kolmas saarna. Ja voi olla, että joskus pidän siitä vielä neljännenkin saarnan, joka liittyy tuohon rukousosioon sieltä Efesolaiskirjeen 6. luvun loppupuolelta. Sekin on osa tätä sota-asua. Tänään emme kuitenkaan sitä ehdi käydä läpi. Viime kerralla me katselimme kolmea ensimmäistä sota-asun osaa, totuuden vyötä, vyötä, joka sitoo meidät Jeesukseen, sitoo meidät Jumalan sanaa, joka on totuus, sitoo meidät elämään totuudessa ja puhumaan totta. Ja totuuttahan Jumala tahtoo salatuimpaan saakka. Katsoimme vanhurskauden haarniskaa, joka on Kristuksen lahja vanhurskaus meille. Pyhä veri suojaa meidän sydäntämme ja puhdistaa sitä. Katsoimme myös alttiuden kenkiä, jotka kuvaavat valmiutta julistaa evankeliumin sanomaa kaikille ihmisille. Ja ennen kuin menemme tähän varsinaiseen päätekstiin, luen vielä vanhasta testamentista 1 Samuelin kirjan luvusta 13, jakeesta 19 eteenpäin Herra Jeesuksen nimessä. Mutta ei yhtään seppää ollut löydettävissä koko Israelin maasta, sillä filistealaiset ajattelivat, että hebrealaiset muutoin teettäisivät miekkoja tai keihäitä. Ja koko Israelin joka miehen oli mentävä filistealaisten luo teroituttamaan vannastansa, kuokkaansa, kirvestänsä tai muuta teräkaluansa. Kun vannasten, kuokkien, tadikkojen tai kirvesten terät olivat tylstyneet, tai kun häränpistimen tutkain oli oikaistava. Niinpä ei taistelupäivänä ollut yhtään miekkaa eikä keihästä kenelläkään siitä väestä, joka oli Saulin ja Joonatanin kanssa, ainoastaan Saulilla ja hänen pojallansa Joonatanilla oli. Tässä kuvataan murheellista tilannetta Israelin ensimmäisen kuninkaan Saulin varhaisina hallitusvuosina. Oli jollain kummalla tavalla tultu tilanteeseen, jossa yhtään ammattiseppää ei ole löytynyt koko maasta. Joskus meille käy sillä tavalla, että asiat vain hiljaa menevät eteenpäin, ne menevät eteenpäin. Ja sitten yhtäkkiä me heräämme ja huomaamme, että hetkinen, me olemme tällaisessa tilanteessa. Mites tässä näin pääsi käymään? Juuri näin oli tapahtunut Israelissa. Ei ollut yhtään seppää, ei yhtään ammattimiestä. Israelaiset olivat täysin filistealaisten hyvän tahtoisuuden varassa. Suostuisivatko he teroittamaan heidän työkalujaan? Ei yhtään miekkaa, ei yhtään keihästä ollut kenelläkään siitä väestä, joka oli kuninkaan kanssa. Vain kuninkaalla ja hänen pojallaan oli. Jumalan armosta siitäkin tilanteesta selvittiin, mutta kyllä se oli vaikea paikka. Tänä päivänä Jumalan seurakunta tarvitsee aseistuksen.
Kiitos Herralle, meidän ei tarvitse mennä etsimään aseistusta eikä teroittamaan aseitamme vihollisen leiriin. Tässäkin mielessä uusi liitto on parempi kuin vanha liitto. Mutta me joudumme huolehtimaan itse kukin siitä, että meillä on tämä jumalallinen sotavarustus. Pastori ei voi pukea sinun päällesi Jumalan sotavarustusta. Vanhimmisto ei voi pukea sinun päällesi Jumalan sotavarustusta. Me voimme puhua siitä. Minä puhun tänään tärkeästä aiheesta. Me voimme rukoilla sen puolesta, että jokainen löytäisi ne varustukset, mutta pukeutuminen jää sinun vastuullesi. Eräs julistaja sanoi joskus, että kun me olemme Kristuksessa, meillä on jo ilman muuta sota-asu yllämme, mutta ei se välttämättä mene sillä tavalla. Ei se välttämättä mene sillä tavalla. Totta kai meillä on suoja Kristuksessa, mutta miksi Paavali sanoisi efesolaisille, että pukeutukaa tai ottakaa vastaan? Eihän se siis ole itsestään selviö, että uskovalla on ne varustukset, ellei hän pukeudu niihin, ellei hän ota niitä vastaan. Ne ovat Jumalan lahja meille, ne ovat saatavissa, ne ovat omistettavissa ja ne ovat käyttöä varten tässä viimeisessä maailmanajassa. Ja palaamme tähän varsinaiseen päätekstiin, Efesolaiskirjeen 6. lukuun. Ja luemme siitä ne jakeet 16 ja 17. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet, ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Paavali sanoi, ottakaa vastaan kaikessa uskon kilpi. Meidän tulee ottaa uskon kilpi vastaan kaikessa. Ei hyvinä päivinä tai pahoina päivinä, vaan kaikissa tilanteissa. Uskon tulisi seurata meitä joka päivä. Sen tulisi olla meidän elämämme keskiössä joka hetki. Kaikissa tilanteissa ja kaikissa vaiheissa. Kilpi saattaa olla meille tämän päivän ihmisille vähän sellainen vieraampi sota-asun osa. Kilpeä on käytetty kuitenkin halki historian puolustusaseena. Sillä on suojauduttu vihollista vastaan. Ei ainoastaan lähitaistelussa, vaan myöskin etätaistelussa. Roomalaisilla sotilailla oli kilvet. Afrikassa alkuperäisasukkaat ovat käyttäneet kilpiä, intiaanit käyttivät kilpiä, mongolit käyttivät kilpiä, kreikkalaiset käyttivät kilpiä. Monissa menneiden aikojen sodissa on käytetty kilpiä, joilla sotilas on suojautunut taistelussa. Roomalainen kilpi oli suuri. Oli siellä pienempiäkin kilpiä, mutta pääsääntöisesti se oli suuri kilpi, jonka taakse sotilas saattoi kätkeytyä. Se oli usein suorakaiteen muotoinen, joskus ovaalin mallinen. Se rakennettiin kevyistä materiaaleista, esimerkiksi vanerista, jolloin sitä oli helppo kuljettaa. Sitä kehystettiin raudalla ja päällystettiin eläinten nahoilla. Historia kertoo, että roomalaisten kilvet olivat väriltään punaiset, ja niissä oli isoja kultaisia kotkan siipiä ja salaman kuvia. Kilpi ei ollut varsinainen taisteluase. Sillä saattoi kyllä lyödä vihollista ja horjuttaa hänet pois tasapainosta, mutta ennen kaikkea kilpi oli suojavarustus, jonka takana oltiin turvassa. Tämän päivän sodankäynti on sen verran kehittynyt, että me emme kovin paljon näe kilpiä enää niissä. Mutta onhan mellakka poliiseillakin kilpiä, kun he kohtaavat vihamielisiä mielenosoittajia. Oletteko nähneet tällaisia
tilanteita joissakin kaupunkikuvissa. Ei kilpeä ole pois heitetty tänäkään päivänä. Jossain tilanteissa roomalaiset sotilaat saattoivat yhdessä muodostaa niin sanotun kilpikatoksen. Jos joku on joskus lukenut sellaista sarjakuvakirjaa kuin Asterix, on ehkä nähnyt tällaisen kilpikatoksen. Sitä kutsuttiin roomalaisten keskuudessa kilpikonnaksi. Se tarkoitti sitä, että edessä olevat sotilaat laittoivat kilpensä näin suojakseen. Sivuilla olevat laittoivat kilpensä suojakseen ja takana olevat suojasivat itseään kilvellä. Ja sitten keskellä olevat nostivat kilpensä päänsä päälle. Ja se oli aika tehokas taisteluyksikkö, kun se meni eteenpäin. Heillä oli tällaisia muodostelmia, kilpikonna tai kiila tai pallo. He suojasivat yhdessä toinen toisiaan, eikä niiden kilpien läpi palavat nuoletkaan päässeet. On tärkeää suojata itseään. Ja Raamattu sanoi, että meidän tulisi ottaa kaikessa uskon kilpi. Me voimme ensinnäkin ajatella sillä tavalla, että Kristus jo itsessään on meille se kilpi. Muistatteko, mitä Jumala sanoi kauan sitten Abrahamille? Minä olen sinun kilpesi. Ja jos Jumala on meidän kilpemme, niin mikä onkaan sen turvallisempi ja suojaisampi kilpi? Hänen selkänsä takana on hyvä olla. Me joskus ajattelemme sillä tavalla, että joku on Jumalan selän takana ja se on huono paikka, mutta Annukka on sanonut, että sehän on mitä turvallisin paikka. Ole Jumalan selän takana. Hän on meidän edessämme, hän on meidän suojanamme. Mutta tämä uskon kilpi, kuten jo nimikin osoittaa, viittaa myös uskoon. Usko on tärkeä asia meille kristityille. Raamatusta löytyy valtava määrä lauseita, joissa käsitellään uskon voimaa ja merkitystä. Kuuntelepa seuraavia. Älä pelkää, usko ainoastaan. Mikä hieno lause sinulle tänään, sinulle, joka ehkä olet peloissasi. Älä pelkää, usko ainoastaan. Mitä usko on? Sehän on lujaa luottamusta Jumalaan. Sitä on usko. Raamattu sanoo myös, vastustakaa häntä, siis perkelettä, lujina uskossa. Siinä tulee juuri esiin tämä kilpi, vastustakaa. Se kilpi on siinä vastustamassa. Se ei pääse läpi, ei palavien nuolten eikä muidenkaan aseitten kanssa. Raamattu sanoo myöskin, että meidän uskomme voittaa maailman. Haluatko sinä voittaa maailman? Sinun uskosi voittaa maailman. Ja Kristus on jo maailman voittanut. Uskon kautta me ymmärrämme, miten monet asiat avautuvatkaan meille uskon kautta, kun järki ei niitä käsitä. Jeesus on uskon alkaja ja täyttäjä. Ja vieläpä Pietari sanoi, että me uskon kautta varjellumme pelastukseen. Eli tässä tulee nyt sen kilven suojaava ja varjeleva voima konkreettisesti esiin. Sinun uskosi varjelee sinua perille saakka. Sinä tarvitset joka päivä annoksen uskoa. Usein me koemme, että meidän uskomme on heikkoa ja vähäistä, ja kai se sitä onkin. Raamattu puhuu vähäisestä uskosta, pienestä uskosta, suuresta uskosta ja täydellisestä uskosta. Valitse siitä, mikä on sinun uskosi mitta tänään. Monet meistä joutuvat varmaan toteamaan, että kyllä se vähäistä on. Jounin kanssa tuossa eteisessä katsottiin Walter Luodon kirjaa Pientä puhetta suuresta Jumalasta. Ja voisin sanoa, että vaikka meidän uskomme on pieni, jos se kohdentuu suureen Jumalaan, asiat ovat hyvin. Joku voi ajatella, että mitä vahvempi usko, sitä suurempi on se uskon kilpi, mutta ei sekään välttämättä ihan tällä tavalla mene. Sinapin siemenen kokoinenkin usko riittää, kun se kohdistuu Jumalaan kaikkivaltiaaseen. Hänelle on kaikki mahdollista.
Tiedätkö, että kun jonkun usko on heikko ja se kilpi ei vain nouse sieltä, tai jos se nousee, niin se tuntuu enemmän epäuskon kilveltä kuin uskon kilveltä. Sellaisissa tilanteissa me voimme yhdessä auttaa toisiamme. Me voimme roomalaisten sotilaiden tavoin muodostaa sellaisen kilpikatoksen. Me voimme kaikki kohottaa sen uskon kilpemme sen yhden ihmisen puolesta. Me voimme rohkaista, me voimme tukea, me voimme auttaa. Meillähän on yhteinen usko, sanoo Raamattu. Yhteinen usko elävään Jumalaan. Yhteinen uskon sisältö. Ja joskus meidän tulisi seurakuntana nostaa yhdessä uskon kilpi. Muodostaa se kilpikatos, jonka läpi ei mene mikään. Kuinka tärkeää seurakunnassa onkaan yhteys. Lukemamme tekstin mukaan tätä uskon kilpeä tarvitaan, että voitaisiin sammuttaa pahan palavat nuolet. Minä olen lapsuudessani tehnyt monenlaisia aseita. Olen tehnyt jalkajousia, olen tehnyt miekkoja. En muista, että olisi ehkä koskaan tehnyt kilpeä. Mutta yksi asia minua mietitytti. Miten ihmeessä joku voi ampua palavia nuolia? Minä tiesin, että tällaista tehdään jossain, mutta miten nuoli voi palaa lentäessään halki ilman? Eikö se sammu? Miten se voi palaa? Mutta kyllä tällaisia palavia nuoliakin on kehitetty. Niissä ilmeisesti on ollut lyijykärki, se on kastettu palavaan aineeseen ja se on lentänyt halki ilman pitkän matkaa. Ja kun se on osunut maaliin, se on roihahtanut ja se oli vaarallinen ase. Tällaisia palavia nuolia on käytetty sota-aseena ja niitä käytettiin myös roomalaisia vastaan. Ei Paavali tässä keksi jotain asioita omasta päästään. Hän puhuu historiallisista tosiasioista, hän puhuu vertauskuvilla, jotka ovat todellisia. Palava nuoli, se oli pelottava, koska se sytytti tulipaloja. Se sai aikaan paniikkia ja kauhua. Ja nuolia ammuttiin yleensä aina kaukaa. Jos olette koskaan seuranneet sellaisia kuvauksia, joissa menneiden maailmojen ihmiset ampuvat sotatilanteissa nuolia, te tiedätte, että ne ammutaan tuohon suuntaan, ei tuohon suuntaan, vaan tuohon suuntaan, ja sitten se nuolisade putoaa vastustajien niskaan. Eräs sotapäällikkö sanoi joskus toiselle vastustajistaan, että heidän nuolensa pimentävät taivaan. Ja toinen vastasi, että no sittenpä saamme taistella varjossa. Hyvä nähdä positiiviset puolet kaikista asioista. Nuolisade on epäsuoraa tulta. Me emme aina tajua, että se tulee kaukaa. Se tulee kuule joskus sinunkin elämääsi todella kaukaa. Se voi tulla vuosien, se voi tulla vuosikymmenten päästä se palava nuoli. Se on matkalla ja sen tarkoitus on saavuttaa sinut. Jatkosodassa kerrotaan eräästä joukkueesta, joka oli käynyt voittoisan pienen kahakan jollain kukkulalla. Siinä he iloitsivat voitostaan, eivätkä tajunneet, että koko ajan vihollinen tulitti heitä jostain kauempaa. He vain heräsivät siihen, että miehiä alkoi kaatua heidän ympärillään. Koko ajan heitä oli ammuttu kauempaa. Ja paholainen tekee tällaistakin. Se ampuu meitä joskus kaukaa. Se ei tule aina lähitaisteluun. Jos sinä luulet, että se tulee ihan sinun vierellesi siihen, ei se välttämättä tule, vaan se ampuu sinua joskus kaukaa. Se käyttää epäsuoraa tulta. Se ampuu monenlaisia palavia nuolia. Ja voi meitä, jos meillä ei ole sitä uskon kilpeä. Minkälaisia palavia nuolia se ampuu meitä kohti? No sillähän riittää niitä. Epäuskon nuolia, pelon nuolia, katkeruuden nuolia, harhaoppien nuolia, kiusausten nuolia, menneisyyden nuolia, kateuden nuolia, lihanhimon nuolia, ahneuden nuolia, vainojen nuolia. Ne eivät ole mitään amorin nuolia. Ne ovat vihollisen nuolia ja niiden tavoite on tuhota sinun elämäsi. Ja niitä tulee meille silloin, kun me emme sitä käsitä. Usko pois, paholaisen viinessä, nuolikotelossa,
riittää nuolia. Sillä riittää nuolia. Ei se niitä koko ajan ammu, mutta silloin tällöin me joudumme nuolisateen kohteeksi. Ja me tarvitsemme niissä tilanteissa sen uskon kilven. Paholainen ei kärsi huonosta osumatarkkuudesta. Se ei räiski sinne tänne, vaan se osaa ampua kohti maalia. Kun tarpeeksi paljon nuolia ampuu, niin varmasti joku osuu. Nostetaan uskon kilpi. Ja nyt luen täältä edelleen Vanhasta testamentista eräästä tilanteesta. Samuelin toinen kirje, 1. luku ja jae 21. Te kilpoan vuoret, älköön teille kastetta tulko, älköön sadetta, älköön peltoja, josta anteja uhrataan. Sillä siellä on pois viskattuna sankarien kilpi, Saulin kilpi, öljyllä voitelematonna. Saul oli tullut viimeiseen taisteluunsa. Viimeiseen taisteluun. Raamattu kertoo meille, että kun hän valmistautui tähän taisteluun, hän oli peloissaan. Hänen sydämensä vapisi kovin. Hänen sydämensä vapisi pelosta. Hän oli luopunut elävästä Jumalasta ja oli parhaillaan menossa Endorin noitavaimon luokse hakemaan neuvoja. Hän käsitti, että edessä on raskas taistelu, edessä on tuhoisa taistelu, edessä on kenties viimeinen taistelu, ja hän oli peloissaan. Luottamus oli vaihtunut epäluottamukseen, usko oli vaihtunut pelkoon, uskon kilpi oli valahtanut pois. Ja Raamattu sanoi, että siinä taistelutilanteessa jousimiehet ahdistivat häntä kovin. Jousimiehet ampuvat nuolia. Kilvellä torjutaan nuolet. Ei ollut kilpeä. Pois viskattuna oli kuninkaan kilpi kedolla. Öljyllä voitelematonna. Sitä kilpeä olisi tarvittu. Sitä uskoa olisi tarvittu. Sitä sota-asua olisi tarvittu, mutta kuningas, joka oli mennyt kauas Jumalasta, ei omistanut näitä varustuksia. Kaikki päättyi lopulta isohon itkuhun, vaikka niin hyvin alkoikin. Voi meitä, jos meidän uskon kilpemme on pois viskattuna jossain tämän maailman kedolla. Voi meitä, jos meidän kilpemme on öljyllä voitelematon. Tuohon aikaan ilmeisesti voideltiin kilpiä sen tähden, että ne olivat eläinten nahasta ja ne säilyttivät kimmoisuutensa paremmin. Mutta meidän kilpeämme voitelee Pyhä Henki. Meidän kilpeämme nostaa Pyhä Henki. Mutta siinä tarvitaan meitäkin. Raamattu sanoi, että meidän tulee säilyttää usko Jumalaan. Meidän tulee säilyttää usko Jumalaan. Ei ole itsestäänselvyys, että kaikilla tämän päivän kristityillä, vaikka Jeesuksen nimeä tunnustaisivatkin, olisi uskon kilpi edessään. Seuraava eli 5. sota-asun osa oli pelastuksen kypärä. Ottakaa vastaan pelastuksen kypärä. Roomalaiset sotilaat käyttivät kypärää, he suojasivat sillä elintärkeää ruumiinsa osaa eli päätä. Jalkaväkijoukot tulivat hyvin tunnetuiksi kypärästään. Kypärä oli metallia, siinä oli pitkä niskasuoja, siinä oli otsan lisävahvikkeet, oli lisäsuojat korville ja saranoidut poskisuojat. Se oli paras mahdollinen suoja siihen aikaan ihmisen päälle. Kypärä on tuttu meillekin. Oletko koskaan pitänyt kypärää päässäsi? Moottoripyöräkypärä. Metsurin kypärä. Joillakin teollisuustyöpaikoilla tarvitaan kypärää. Jääkiekkoilijat käyttävät kypärää.
Monissa urheilulajeissa tarvitaan kypärää. Muistan, kuinka mopoihin tuli kypäräpakko keväällä 1982. Yhtään poikaa ei tullut sinä päivänä mopolla kouluun. Tytöt eivät mopolla ajaneetkaan. Mutta siitä sitten vähitellen opittiin sitä kypärää käyttämään ja tänä päivänä se on arkitodellisuutta. Minun äidinkielen opettajani Ritva Alho sanoi siihen aikaan, että jos pyöräilijöille tulee joskus kypäräpakko, niin minä lakkaan pyöräilemästä. Ja nyt me elämme todellisuudessa, jossa kypäräpakko on pyöräilijöillekin, vaikkei sitä nyt kukaan valvo. Ajatus on hyvä, pitää suojata päätä. On monia urheilulajeja, joissa pitäisi suojata päätä. Nuoruudessani minä ymmärsin nyrkkeilyä ja itsekin kaverini kanssa hanskat käsissä joskus nyrkkeilimme ja seurasin nyrkkeilyä. Tänä päivänä täytyy sanoa, että minä en voi millään käsittää nyrkkeilyä. Kaksi miestä hakkaa toisiaan päähän. Ja joku on sanonut, että kyllä minä vielä ammattilaisnyrkkeilyn ymmärrän, mutta kuka antaa ilmaiseksi hakata itseään? Ei ihmisen pää kestä mitä tahansa. Kyllä se kummalliselta tuntuu, että kaksi isoa miestä hakkaa toisiaan päähän voimiensa takaa ja yleisö huutaa ja hurraa. Ei ihme, jos moni on kuollut nyrkkeilykehän tai saanut elinikäisiä aivovammoja. Muistatte Muhammad Alin? Jääkiekko on urheilulaji, jossa pää on monesti vaarassa. Huolimatta siitä, että siellä käytetään kypärää. Joku saattaa muistaa Rauman Lukon puolustajan Tommi Kovasen. Hänen peliuransa päättyi 26.1. vuonna 2013 Bluesia vastaan käydyssä pelissä. Bluesin vasen laitahyökkääjä taklaa hänet takaa päin. Laitaa vasten, täydellä voimalla. Kukaan ei ota vastuuta tilanteesta. Kaikki pyörittelevät vastuuta toinen toisilleen. Tommi Kovanen sai pysyvän aivovamman. Hänen elämänsä ei koskaan sen jälkeen enää ollut samanlaista. Jenny Rostain on kirjoittanut hänestä kaksi kirjaa. Kuoleman laakso ja jääkylmä. Tällaista tapahtuu aivan kuin laillisesti, eikä kypäräkään aina auta. Kuinka tärkeää onkaan suojata päätä, kuinka helposti meidän päämme joutuukaan vaaraan ja meidän aivomme voivat vaurioitua. Meidän pelimme on ohitse. Saatana taklaa meitä kaikin voimin. Ja se ei ole herrasmies, se tulee takapäin täysillä, jos se saa siihen mahdollisuuden. Se hyökkää mielellään meidän päätämme, meidän ajatusmaailmaamme vastaan. Kun puhutaan pelastuksen kypäristä, puhutaan ajatuksista. Ajattele, että se on pelastuksen kypärä. Siis kuinka mahtava asia onkaan pelastus. Ajallinen pelastuskin on hienoa, kun pelastuu varmasta kuolemanvaarasta. Mutta me olemme pelastuneet iankaikkisesta helvetistä. Meillä on pelastuksen kypärä. Ja sen tarkoituksena on varmistaa se, että me olemme kerran taivaassa. Että sieluvihollinen ei pääse meidän ajatustemme kimppuun. Eräs sanajulistaja näki kerran näyn naisesta, joka oli joutunut huonoille teille, sanajulistajan vaimo. Hän sanoi, että tuossa näyssä oli musta piste hänen päässään. Sitten se piste alkoi laajentua. Hetken päästä se siirtyi hänen sydämeensä. Ja peli oli pelattu. Kaikki alkaa ajatuksista. Raamattu sanoi, että yli kaiken varottavan varjelle sydämesi, koska sieltä elämä lähtee. Ja samalla tavalla voimme ajatella, että meidän täytyy varjella päämme, meidän täytyy varjella ajatuksemme, koska sieltä lähtee niin paljon. Me emme voi hallita kaikkia ajatuksiamme, mutta kyllä me jossain määrin voimme niitä kontrolloida. Martin Lutherin tiliin on laitettu seuraava lause. Sinä et voi estää lintua lentämästä pääsi ylitse, mutta voit estää sitä tekemästä pesää sinun päähäsi. Se pätee ajatuksiin.
Pystytkö sinä pelastuksen kypärin alla kontrolloimaan ajatuksiasi? Uskon, että pystyt. Mutta ilman pelastuksen kypärää sinun ajatuksesi sinkoilevat holtittomasti. Mitä on ajatus? Ajatus on sisäistä puhetta, jota kerromme itsellemme. Me ajattelemme niin monia ajatuksia päivän mittaan. Jopa 12 000–60 000 ajatusta. Kukahan muuten nekin on kaikki laskenut. Mutta joku viisas kertoo meille tällaisia. Jonkun päässä voi pyöriä toisaalta vain se yksi ajatus koko päivän. Mutta jos se on hyvä ajatus, niin ei mitään hätää. Ajatteluun kuuluu tiedon prosessointia. Siihen kuuluu muisti, luovuus, kriittisyys, päätöksenteko, uteliaisuus, ongelmanratkaisu. Meidän tulisi pystyä kontrolloimaan ja hallitsemaan ajatuksiamme, että ne eivät veisi meitä mukanaan. Jos sinulla on huonoja ajatuksia, pakkomielteisiä ajatuksia, jopa itse tuhoisia ajatuksia, niin sinun täytyy saada keskustella niistä jonkun sielunhoitajan kanssa. Ajatukset, ne ovat joskus vaikeita meille. Ne ovat joskus meille vaikeita. Kun joku ajatus hakkaa niin kuin kupariseppä meidän päässämme koko ajan, emmekä me pääse siitä omin avuin irti. Jumala voi auttaa meitä pelastuksen kypärän alla. Me saatamme päästä vapauteen. Joskus sanotaan, että älä sano, mitä ajattelet, mutta minä sanon, että ajattele, mitä ajattelet. Ajattele, mitä ajattelet, et ajattelisi mitä tahansa. Filippiläiskirjan 4. luvussa, jakeissa 6 ja 8, sanotaan, älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukoukselle ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Ja vielä veljet, mikä on totta, mikä kunnioitettava, mikä oikea, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa, jos jokin avu ja sitäkin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Jumalan rauha, joka menee yli meidän ymmärryksemme, varjelee sydämemme ja ajatuksemme Kristuksessa Jeesuksessa. Ne ajatukset, vaikka ne olisivat huonoja, ja niitä on meillä kaikilla, se on ihan varma asia, ne voivat mennä veren alle, Kristuksen pyhän veren alle. Ja meidän tulee suunnata ajatuksemme siihen, mikä on totta, kunnioitettavaa, oikeaa, puhdasta, rakastettavaa ja hyvältä kuuluvaa. Jos sinä huomaat ajattelevasi koko ajan huonoja ajatuksia, vaikkapa katkeria ajatuksia jotakin veljesi ja sisartasi kohtaan, tee parannus. Tee pian parannus. Anna pelastuksen kypärän hoitaa tehtävänsä. Anna Kristuksen veren tehdä se, mikä sille kuuluu. Sillä kukaan ei voi elää jatkuvien huonojen ajatusten kanssa vahingoittumatta ja vahingoittamatta ympäristöään. Toisessa korintolaiskirjeessä, josta Perttu täällä luki, sanotaan, että me vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Ja psalmissa 140 ja jakeessa 8 sanotaan, sinä suojaat minun pääni taistelun päivänä. Kuinka tärkeää onkaan, että meidän päämme on suojassa. Kangassalo Lasse ajoi joskus aikoinaan polkupyörällä johonkin kuoppaan ja lensi yli sarvien. Lääkäri sanoi hänen pojilleen, jos teidän isällänne ei olisi ollut kypärää päässä, hän olisi ilmeisesti menehtynyt. Kypärä on tärkeä. Se pitää meidät hengellisestikin elossa, pelastuksen kypärä. Ja sitten 6. ja viimeinen sota-asun osa, joka oli hengenmiekka. Tästä voisi puhua vaikka kuinka paljon, mutta minä selvitän tämän nyt lyhyessä aikataulussa.
Miekka on ikivanha sota- ja puolustusase. Tiedätkö, missä kohtaa Raamattua miekka mainitaan ensimmäisen kerran? No eiköhän se mainita siellä, kun ensimmäinen ihmispari karkoitettiin Edenistä. Keruubi välkkyvän leimoavan miekan kanssa vartioi elämänpuun tietä. Siinä se on ensimmäisen kerran meidän nähtävissämme, miekka. Ja sen jälkeen miekasta puhutaan paljon. Sitä käytettiin puolustus- ja taisteluaseena sodissa. Se oli lähitaisteluase. Että kun paholainen tulee oikein lähelle, ja sehän tulee joskus lähelle lupaa kysymättä, silloin käytetään miekkaa. Keihäs ei kuulu sotavarustuksen osiin, koska keihäs on hyökkäysase ja meidän sotamme on, niin kuin olen sanonut, enemmän puolustussotaa. Me emme lähde omavaltaisille marjaretkille vihollisen alueelle. Emme jollekin omatoimimatkoille, jossa me muka hyökkäämme paholaisen alueelle, niin kuin jossain menestys- ja uskon teologiassa opetetaan. Unohda sellaiset asiat. Sinä olet Kristuksessa turvassa, sinun sotasi on voitettu, mutta yksittäiset taistelut sinun pitäisi omalta kohdaltasi selvittää. Ja jos häviät, Jumala nostaa sinut jälleen ylös. Ei sinulle huonosti käy, kun Kristuksessa olet. Roomalaisilla oli myöskin miekka. Se oli heidän tärkeä aseensa. Kilpeä kutsuttiin skutumiksi, miekkaa kutsuttiin gladiukseksi. Se oli noin 60 senttiä pitkä ja pelottava ase. Miekka on meidänkin tunnuksissamme tällaisen vallan symbolina. Poliisit käyttävät tunnuksessaan miekkaa. Meidän valtiolipussamme on leijona, jolla on miekka kädessään. Ja meidän vaakunassamme on leijona, jolla on miekka kädessään. Miekka on tärkeä. Se on vallan ja voiman symboli. Sinä muistat hebrealaiskirjeen 4. luvun jakeen 12, jossa puhutaan kaksiteräisestä miekasta, joka tunkee lävitse. Roomalainen miekka oli tällainen kaksiteräinen miekka. Ja se tunki lävitse, kun sotilas täydellä voimalla työnsi sen jonkun ihmisen sisuksiin. Se rikkoi ihon, se rikkoi hermot, se rikkoi jänteet, se rikkoi lihakset, se rikkoi lihan ja se murskasi luut. Se särki kaiken edestään. Se oli pelottava ase, kun se täydellä voimalla survaistiin kohti vastustajaa. Ja voi sitä, jonka panssarista miekka löysi heikon kohdan. Se oli menoa. Paavalin mukaan Jumalan sana on hengen miekka. Se on väkevä ase, se on pelottava ase ja se on kaksiteräinen ase. Toinen terä on laki ja toinen terä on armo. Se on kaksiteräinen, voimallinen ase. Se on hengen miekka, koska se on syntynyt pyhästä hengestä ja sitä käytetään pyhän hengen voimassa. Se ei ole muuten ase meitä toinen toisiamme vastaan. Se on hyvin usein monen kristityn kädessä ase toista kristittyä vastaan. Se on kiva miekkailla toisten kanssa, keskustella opinkohdista ja miettiä, että kumpi meistä nyt on lopulta oikeassa. Ja siinä sodassa ei voita kukaan muu kuin paholainen. Se tykkää siitä, kun me miekkailemme toistemme kanssa, eikä oikean vastustajamme kanssa. Ei teillä ole taistelu verta ja lihaa vastaan. Meillä on monenlaisia tulkintoja Raamatun sanasta. Tiedätkö, että paholainen ei pelkää meidän tulkintojamme? Paholainen ei pelkää meidän tulkintojamme. Se ei pelkää meidän eksegeesiämme, eli sanan selitystämme. Se pelkää sanaa. Sana on miekka. Sitä se pelkää. Ja aivan syystä, koska se ei pärjää sille. Muistatko, kuinka Jeesus oli kiusauksissa erämaassa? Mitä Jeesus sanoi paholaiselle? Hän sanoi kerta toisensa jälkeen, kirjoitettu on. Ei mitään selityksiä, kirjoitettu on. Ja se riitti siihen tilanteeseen. Paholainenkin osasi siteerata Jumalan sanaa. Hän kehotti Jeesusta heittäytymään temppelin harjalta alas, koska kyllähän Herra nyt omastaan huolen pitää.
Mitä Jeesus vastasi tähän tilanteeseen? Sanoiko hän psalmia 34 ja 21 siteraten? Herra varjelee kaikki hänen luunsa, ei yksikään niistä murru ja hyppäsi alas. Ei. Hän käytti aivan toista siihen kohtaan osuvaa Jumalan sanan tekstiä. Älä kiusaa Herraa, sinun Jumalaasi. Raamatussa sana on logos, sillä tarkoitetaan yleistä sanaa, mutta se on myös reema, ja sillä tarkoitetaan tiettyyn hetkeen tarvittavaa Jumalan sanaa. Oikea pisto oikeaan kohtaan, se karkoittaa vihollisen. Meillä on sana, meillä on hengen miekka, ja meidän tulee osata käyttää sitä. Tiedätkö, että hengen miekkaa ei ehkä niinkään pidetä kädessä? Me pidämme sitä usein kädessämme, mutta ei se ehkä ole sittenkään se oikea paikka. No ei se ole hyllyssäkään se oikea paikka. Raamattu sanoo roomalaiskirjeen 10. luvussa, sana on sinua lähellä sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Laita se sana sydämeesi, lue Jumalan sanaa, opiskele sitä. Käy kuulemassa Jumalan sanaa. Silloin se tulee sinun sydämeesi. Ja kun sinä puhut Jumalan sanaa, vaikkapa jossain tiukassa taistelutilanteessa, silloin se on sinun suussasi. Ja siinä on se voima. Lasten suusta sinä perustit voiman, sanotaan Raamatussa. Ja kun Jeesus kerran palaa takaisin aikojen lopulla, hän itse on sana, sanotaan ilmestyskirjassa, ja hänen suustaan lähtee terävä miekka. Sitä paholainen pelkää. Meidän suussamme olevaa elävää Jumalan sanaa, koska sen täytyy väistyä sen edestä. Paholaisella on täydellinen väistämisvelvollisuus. Rukoilemme. Oi Golgatan ihana risti. 397. Milloinkaan.
niin vieraana kuljen maailmassa, pois kaipailen luo Jeesuksen, koska nähdä saan ikirauhan maan, missä harput ne soi enkelten, koska nähdä saan. Ne soi enkelteen. Ei tyydyttää voi maailma tää minun kaipaavaa sydäntäni. Sinun luonasi, rakas mestari, yksin tyyntyy mun sydämeni. Mä tiedän hän sen, että tähteni oman henkesi sinä uhrasit rakastaen. Että tähteni oman henkesi sinä uhrasit rakastaen. Täällä kuljen vaan läpi kyynelten maan, kunnes saavutan matkani pään. Siellä unhoitan myrskyt maailman, Jeesus luksesi iäksi jään. Hoitan myrskyt maailmaan, Jeesus luoksesi iäksi jää.